Oppitunti 1. Luun tiheyden merkitys. Luutiheyden ylläpitäminen on ratkaisevan tärkeää ikääntyessämme, eikö niin? Täysin. Vahvat luut ovat tärkeitä yleisen terveyden kannalta. Mitkä toiminnot auttavat mielestäsi siinä? Painoa kantavat harjoitukset ovat erinomaisia luiden vahvistamiseen. Kyllä, rakastan niiden sisällyttämistä rutiiniini. Mikä on sinun suosikkitreenisi? Nautin joogasta, koska se kasvattaa voimaa ja joustavuutta samanaikaisesti. Se on loistava valinta. Jooga auttaa myös tasapainossa, mikä on tärkeää kaatumisen ehkäisyssä. Täsmälleen. Ja se on myös rentouttavaa, mikä on bonus. Oletko viime aikoina kokeillut uusia harjoituksia? Oppitunti 2. Uusien ideoiden tutkiminen. Mielestäni kannattaa tutkia ja kokeilla uusia ideoita. Samaa mieltä. Innovaatio syntyy usein kokeilemalla jotain erilaista. Mitkä alueet hyötyvät mielestäsi eniten luovasta aivoriihistä? Uskon, että taide ja teknologia ovat kaksi alaa, jotka kukoistavat tuoreista ideoista. Täysin. Yhteistyö voi johtaa uskomattomiin tuloksiin näillä alueilla. Joten miten voimme kannustaa aivoriihiä ryhmässä? Avoimen ympäristön luominen, jossa jokainen tuntee olonsa turvalliseksi jakaa, on erittäin tärkeää. Kyllä, ja joskus kehotteiden käyttö voi auttaa herättämään luovuutta. Se on hyvä pointti. Millaiset kehotukset toimivat mielestäsi parhaiten? Oppitunti 3. Ujouden voittaminen. Näyttää siltä, että jotkut ihmiset kamppailevat ujouden kanssa ryhmäympäristössä. Kyllä, on tavallista, että ihmiset tuntevat olonsa hiljaa eivätkä aloita keskusteluja. Mistä tämä epäröinti johtuu? Mielestäni tuomion pelolla on tärkeä rooli. Ehdottomasti. Voi olla pelottavaa tuoda itsesi esiin. Joten kuinka voimme auttaa ujoja tuntemaan olonsa mukavammaksi? Pienryhmien vuorovaikutuksen kannustaminen saattaa lieventää painetta. Se on hieno idea. Pienemmät asetukset voivat olla vähemmän pelottavia. Ja ehkä jäänmurtajilla aloittaminen voisi auttaa kaikkia yhdistämään. Oppitunti 4. Luovuuden kierrättäminen. Mikä on ensimmäinen asia, jonka kierrätit? Se oli vanhat puiset tikkaat, joista tein kirjahyllyn. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Kierrätys voi todella antaa uuden elämän vanhoille esineille. Täysin. Se on loistava tapa olla luova ja kestävä. Mikä inspiroi sinua aloittamaan kierrätyksen? Halusin vähentää jätettä ja löytää kodiini ainutlaatuisen sisustuksen. Se on upea motivaatio. Oletko luonut jotain muuta? Kyllä, tein istutuskoneet vanhoista peltitölkeistä. Ne näyttävät upeilta. Rakastan sitä ideaa. Se on niin näppärä tapa käyttää uudelleen. Oppitunti 5. Ilmanvaihdon parantaminen. Olen miettinyt, kuinka tärkeää on, että kotona on hyvä ilmanvaihto. Täysin. Se voi auttaa ylläpitämään mukavaa ympäristöä, etenkin kovan kuumuuden aikana. Mitkä ratkaisut voisivat mielestäsi parantaa ilmavirtausta? Kattotuulettimen asentaminen on hyvä alku,
mutta ajattelen myös paneelien käyttöä parempaan ilmanvaihtoon. Se on näppärä idea. Se voisi todella parantaa ilmankiertoa koko huoneessa. Kyllä, ja se voi myös lisätä esteettistä silausta tilaan. Oletko nähnyt luovia tapoja sisällyttää ilmanvaihto-ominaisuuksia? Olen nähnyt kauniita säleikön ikkunoita, jotka näyttävät tyylikkäiltä ja toimivat samalla. Se on mielenkiintoista. On hämmästyttävää, kuinka muotoilu kohtaa käytännöllisyyden. Oppitunti 6. Itsenäisyysjulistus. On kiehtovaa, miten historia kehittyy konfliktien aikana. Kyllä, taistelun raivotessa siirtomaassa palannut teksasilaiset julistivat itsenäisyytensä Meksikosta. Se on ratkaiseva hetki. Mikä motivoi heitä tekemään niin? He etsivät autonomiaa ja oikeutta hallita itseään. On uskomatonta, kuinka päättäväisyys voi johtaa merkittävään muutokseen. Täysin. Ja näiden yksilöiden rohkeus on inspiroivaa. Mitkä olivat mielestäsi tämän julistuksen välittömät seuraukset? Se todennäköisesti ruokki taistelua itsenäisyydestä ja motivoi muita liittymään asiaan. Kyllä, ja se on muistutus kollektiivisen toiminnan voimasta. Oppitunti 7. Henki ja heijastus. On kiehtovaa, kuinka henget voivat symboloida elämäämme. Kyllä, lopulta henki vie hänet kirkkopihalle, jossa he seisovat haudoissa. Sen on täytynyt olla varsin syvällinen hetki hänelle. Se todella korostaa sitä, kuinka tärkeää on muistaa niitä, jotka olivat ennen meitä. Täysin. Henki viittaa nimeen, joka voi herättää niin monia tunteita. Täsmälleen. Se on yhteyden ja ymmärryksen hetki. Mitä luulet hänen oppivan tästä kokemuksesta? Uskon, että se opettaa hänelle perinnöstä ja elämänvalintojen vaikutuksesta. Se on arvokas opetus, jota voimme kaikki pohtia. Oppitunti 8. Varaus ennakkoon. Olen huomannut, että ennakkovarauksella voi todella saada hyvän tarjouksen. Täysin. Aina on parempi suunnitella etukäteen. Mitä etuja olet kokenut aikaisista varauksista? Löydän usein parempia hintoja ja enemmän vaihtoehtoja, kun varaan aikaisin. Kyllä, ja se lievittää viime hetken järjestelyjen aiheuttamaa stressiä. Täsmälleen. Se antaa sinulle aikaa tutkia erilaisia vaihtoehtoja. Oletko koskaan missannut jotain, koska odotit liian kauan? Kyllä, kerran menetin paljon hotellista, koska epäröin. Se on yleinen tilanne. Se on muistutus toimia päättäväisesti. Oppitunti 9. Taksin kiinniotto. Kun olet kadulla, taksin saaminen voi joskus olla hankalaa. Ehdottomasti. Kaikki on kiinni ajoituksesta. Nosta vain kätesi, kun näet vapaana olevan taksin lähestyvän. Täsmälleen. Mutta entä jos he eivät lopeta? Siinä tapauksessa voi auttaa etsimään taksiasemaa lähistöltä. Hyvä pointti. Tai ehkä voisimme käyttää sen sijaan kyydin ja kosovellusta. Se on loistava vaihtoehto. Se on usein kätevämpää ja voi säästää aikaa.
Lisäksi voit nähdä kuljettajan luokituksen ennen kuin astut sisään. Täsmälleen. Turvallisuus ennen kaikkea, eikö? Mutta silti nautin joskus vanhanaikaisesta tavasta. Samaa mieltä. Taksin kutsumisessa on tällä hetkellä jotain jännittävää. Oppitunti 10. Avun tarjoaminen. On aina mukavaa ojentaa auttava käsi, kun joku sitä tarvitsee. Täysin. Hienoa. Onko sinulla jotain apua? Yritän itse asiassa järjestää aikatauluni ensi viikolle. Voin auttaa siinä. Onko sinulla mieleisesi suunnittelija tai sovellus? Käytän yleensä digitaalista kalenteria. Tapahtumia on niin helppo säätää. Se on täydellinen. Sen avulla voit myös asettaa muistutuksia. Täsmälleen. Joskus unohdan tärkeät päivämäärät. Me kaikki teemme. Järjestelmän olemassaolo voi todella auttaa. Joten jos lähetän sinulle aikatauluni, voitko auttaa minua selvittämään sen? Oppitunti 11. Tulevat vaalit. Hei! Oletko kuullut viimeisimmät uutiset tulevista vaaleista? Kyllä, minulla on. Näyttää siltä, että se tulee olemaan melko kilpailukykyinen tänä vuonna. Ehdottomasti. On niin monia ehdokkaita, joilla on erilaisia näkemyksiä. Mitä mieltä olet tärkeimmistä keskustelun kohteena olevista asioista? Mielestäni terveydenhuolto ja koulutus ovat tällä kertaa eturintamassa. Olen samaa mieltä. Nämä ovat tärkeitä aiheita, jotka koskevat kaikkia. Oletko jo päättänyt, ketä äänestät? Ei vielä. Haluan kuulla lisää keskusteluja ensin. Se on viisas lähestymistapa. On tärkeää olla täysin tietoinen. Oppitunti 12. Poliittiset kampanjat. On mielenkiintoista nähdä, kuinka poliittiset taidot kehittyvät ajan myötä. Kyllä, hän oli tiiviisti mukana isänsä presidenttikampanjassa vuonna 1988, ja hän kehitti paljon näitä taitoja. Sen on täytynyt olla hänelle uskomaton oppimiskokemus. Täysin. Siinä ympäristössä oleminen voi opettaa sinulle niin paljon johtamisesta ja strategiasta. Mitä luulet hänen oppineen eniten tästä kokemuksesta? Uskon, että hän sai arvokkaita näkemyksiä julkisesta puhumisesta ja neuvotteluista. Nämä taidot ovat välttämättömiä politiikassa. Ne voivat todella vaikuttaa kampanjan menestykseen. Ehdottomasti. Se on yhteydenpitoa ihmisten kanssa ja heidän tarpeidensa ymmärtämistä. Ja miten viestit välitetään tehokkaasti, eikö niin? Oppitunti 13. Suunnitelmien viimeistely. Täydellinen. Kerro minulle, kun löydät hotellin. Toki, ja sitten voimme viimeistellä matkamme suunnitelman. Olisi hienoa saada kaikki valmiiksi etukäteen. Täysin. Se tekee matkustamisesta niin paljon helpompaa. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä hotelleja? Tarkastelen muutamia vaihtoehtoja, jotka ovat saaneet hyviä arvosteluja. Se on fiksua. Arvostelut voivat todella auttaa rajaamaan valintoja. Kyllä, ja harkitsen myös hintaa ja sijaintia. Nämä ovat avaintekijöitä. Nähtävyyksien lähellä oleminen on bonus.
Oppitunti 14. Omenapuut muistomerkkeinä. Alueen läpi kulkee satoja omenapuita. Nuo omenapuut ovat sopivin John Chapmanin muistomerkki. On hämmästyttävää, kuinka luonto voi kunnioittaa jonkun perintöä tuolla tavalla. Kyllä, ja ne tarjoavat myös kauniin maiseman. Pidän ajatuksesta istuttaa puita jonkun muistamiseksi. Se on elävä kunnianosoitus, joka kasvaa jatkuvasti. Lisäksi omenat ovat terveyden ja elinvoiman symboli. Täsmälleen. Ne edustavat ravintoa ja elämää. Mitä luulet Chapmanin ajattelevan tästä perinnöstä? Oppitunti 15. Naapureiden ymmärtäminen. On mielenkiintoista ajatella kaiken luojan lapsena olemista. Kyllä, silloin hän on valmis näkemään naapureitaan maailmassa. Se on syvällinen ajatus. Miten luulet hänen näkevänne? Uskon, että hän näkee kauneuden jokaisessa ihmisessä heidän eroistaan huolimatta. Täsmälleen. Se on muistutus yhteisestä ihmisyydestämme. Ja meidän kaikkien yhteyksien tunnistaminen on elintärkeää. Mitkä ovat mielestäsi tapoja vahvistaa näitä yhteyksiä? Yksinkertaiset ystävällisyyden teot voivat auttaa rakentamaan suhteita pitkälle. Täysin. Kyse on ojentamisesta ja myötätunnon osoittamisesta. Oppitunti 16. Suunnitelmien tekeminen. Ilmainen. Entä tämä lauantai-ilta? Toimiiko se sinulle? Se kuulostaa hienolta. Olen silloin käytettävissä. Täydellinen. Onko ideoita, mitä meidän pitäisi tehdä? Ehkä voisimme kokeilla sitä uutta ravintolaa keskustassa. Olen kuullut ihania juttuja heidän ruokalistastaan. Kyllä, ja on aina mukavaa tutustua uusiin paikkoihin yhdessä. Täysin. Lisäksi se on hauska tapa viettää iltaa. Odotan sitä innolla. Pitäisikö meidän tehdä varaus? Hyvä idea. On aina parempi, että pöytä on suojattu. Oppitunti 17. Kätevät tunnit. Pidän siitä, että voimme ottaa kursseja milloin haluamme. Se on niin kätevää, varsinkin kun sinulla on kiireinen aikataulu. Täsmälleen. Verkkotunnit tekevät oppimisesta niin helppoa. Kyllä, ja ne antavat meille mahdollisuuden oppia omaan tahtiimme. Onko sinulla suosikkiaine, jota opiskelet tällä hetkellä? Nautin todella digitaalisen markkinoinnin kurssistani. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Se on niin ajankohtainen ala nykyään. Täysin. Ja oppimani taidot soveltuvat monille aloille. Oletko havainnut erityisiä haasteita verkko-oppimisessa? Oppitunti 18. Uhrien muistaminen. On tärkeää muistaa kaikki ihmiset, jotka kuolivat maansa puolesta. Kyllä, ja näitä uhrauksia ei pidä koskaan unohtaa. Jokaisella ihmisellä on tarina ja syy, miksi he taistelivat. Täsmälleen. Heidän rohkeutensa ansaitsee tunnustuksen. Joulu tulee joulukuussa, mietiskelyn ja kiitollisuuden aikaa.
Kyllä, se on muistutus rauhasta ja yhtenäisyydestä. Pitäisikö meidän mielestäsi keskustella näistä aiheista enemmän? Ehdottomasti. Se auttaa meitä ymmärtämään historiaamme paremmin. Ja se rohkaisee arvostamaan nauttimiamme vapauksia. Oppitunti 19. Matkasuositukset. Se on lohduttavaa. Aion matkustaa Eurooppaan ensi vuonna. Kuinka jännittävää. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä maita? Ajattelin käydä Italiassa ja Ranskassa. Onko suosituksia? Täysin. Sinun täytyy nähdä taide Firenzessä ja Eiffeltorni Pariisissa. Nuo kuulostavat upeilta. Olen myös kuullut hyviä asioita molemmissa paikoissa ruuasta. Kyllä. Pasta Italiassa on uskomatonta ja Ranskan leivonnaisten on kuoltava. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan niitä. Entä piilotetut jalokivet, jotka eivät ole niin turisteja? Harkitse vierailua pienemmissä kaupungeissa, kuten Cinque Terre Italiassa tai Alsace Ranskassa. Hienoja ideoita. Rakastan tutkimista syrjäytyneen polun ulkopuolella. Oppitunti 20. Ihmisoikeuksien puolustaminen. On tärkeää puhua ihmisoikeusloukkauksia vastaan. Täysin. Meidän on pysyttävä riippumattomina hallitusten vaikutuksesta tehdäksemme sen. Se on totta. On elintärkeää pysyä objektiivisena ja asettaa ihmisarvo etusijalle. Kyllä, ja tietoisuuden lisääminen voi johtaa merkitykselliseen muutokseen. Mitkä ovat mielestäsi tehokkaita tapoja puolustaa näitä oikeuksia? Sosiaalinen media voi olla tehokas tiedon levittämisessä ja tuen saamisessa. Ehdottomasti. Se yhdistää ihmisiä kaikkialla maailmassa yhteisen asian puolesta. Myös ruohonjuuritason liikkeet voivat vaikuttaa merkittävästi paikallisiin yhteisöihin. Täsmälleen. Oikeuden puolesta taistettaessa jokainen ääni on tärkeä. Oppitunti 20. Historiallinen konteksti. Maatalouden asutus Port Royalissa nykyisessä Nova Scotiassa oli merkittävä. Kyllä, sillä oli ratkaiseva rooli varhaisessa siirtomaahistoriassa. Vaikka Port Royal ja muut siirtokunnat olivat hyvin sekalaisia, se oli kulttuurien sulatusuuni. Täsmälleen. Tämä monimuotoisuus muokkasi yhteisöä monin tavoin. Mitkä olivat mielestäsi heidän haasteensa silloin? Heidän täytyy sopeutua uusiin ympäristöihin ja rakentaa suhteita alkuperäiskansojen kanssa. Se on totta. Yhteistyö oli välttämätöntä selveytymisen ja kasvun kannalta. Kyllä, ja se loi pohjan alueen tuleville siirtokunnille. On kiehtovaa, kuinka historia kehittyy näiden varhaisten vuorovaikutusten kautta. Oppitunti 22. Huonejärjestelyt. Ihmiset jäävät huoneeseen viikonlopun ajan. Kuinka monta meitä on? Meitä on 3, joten tarvitsemme lisävuoteen. Tuossa on järkeä. Oletko miettinyt tilan järjestämistä? Ajattelin käyttää kokoon taitettavaa sänkyä tilan säästämiseksi. Se on näppärä idea. Se voidaan helposti säilyttää, kun se ei ole käytössä. Täsmälleen. Lisäksi se pitää huoneen siistinä.
Entä yhteiset tilat? Meidän pitäisi myös tehdä niistä mukavia. Samaa mieltä. Viihtyisä oleskelutila olisi täydellinen yhteiseen rentoutumiseen. Oppitunti 23. Pad Thai Delight. Tämä resepti näyttää melko yksinkertaiselta seurata. Se on hienoa. Rakastan pad thaita, joten mikä on seuraava askel? Ensinnäkin meidän on kerättävä kaikki ainekset. Kyllä, minulla on nuudelit ja kastike valmiina. Mitä muuta tarvitsemme? Koristeeksi tarvitsemme tuoreita vihanneksia ja pähkinöitä. Kuulostaa herkulliselta. Voin pilkkoa kasvikset samalla kun keität nuudelit. Täydellistä tiimityötä. Tunnen jo makujen sekoittuvan tuoksun. Se on niin lohdullinen ruokalaji. Nautitko ruoanlaitosta usein? Kyllä minä. Se on hauska tapa ilmaista luovuutta. Oppitunti 24. Keskustelujen aloittaminen. En ole varma, kuinka aloittaa keskustelu joskus. Se voi olla hankalaa. Yksi hyvä tapa on esittää avoimia kysymyksiä. Tuossa on järkeä. Se kannustaa syvällisempiin vastauksiin. Täsmälleen. Se osoittaa, että olet aidosti kiinnostunut heidän ajatuksistaan. Mitä hyviä avoimia kysymyksiä kannattaa kokeilla? Voit kysyä heidän suosikkimatkakohteistaan tai harrastuksistaan. Nämä on mahtavia ideoita. Pidän sen ehdottomasti mielessäni. Ja älä unohda kuunnella aktiivisesti heidän vastauksiaan, se rakentaa suhdetta. Oikein. Keskusteluun osallistuminen on yhtä tärkeää. Oppitunti 25. Kestävät tuotteet. Arvostelut sanovat, että se on kestävä ja valmistettu massiivipuusta. Se vaikuttaa lupaavalta. Pidän aina parempana laadukkaista materiaaleista. Kyllä, ne kestävät pidempään ja ovat usein esteettisesti miellyttävämpiä. Täsmälleen. Lisäksi massiivipuu antaa lämpimän tunnelman mihin tahansa tilaan. Oletko nähnyt tiettyjä esineitä, jotka jäivät silmään? Olen katsellut joitain huonekaluja, jotka sopivat tähän kuvaukseen. Se on hienoa. Hyviin huonekaluihin sijoittaminen on viisasta. Ehdottomasti. Se voi todella parantaa huoneen yleisilmettä. Muista tarkistaa myös takuu. Oppitunti 26. Tieteelliset todisteet. Tätä teoriaa vastustettiin aluksi jonkin verran. Mutta siitä lähtien sitä on tukenut todisteet monilta tieteenaloilta. Täsmälleen. On kiehtovaa, kuinka tutkimus voi muuttaa käsityksiä. Kyllä, tiede kehittyy jatkuvasti, kun uusia löytöjä tehdään. Mitkä ovat mielestäsi avainalueita, joilla tämä todiste on noussut esiin? Biologian ja ympäristötieteen alat ovat vaikuttaneet merkittävästi. Se on totta. Ne tarjoavat tietoa, joka auttaa meitä ymmärtämään monimutkaisia järjestelmiä. Ja on tärkeää, että ihmiset pysyvät ajan tasalla näistä edistysaskeleista. Täysin. Tieto auttaa meitä tekemään parempia päätöksiä. Oppitunti 27. Yhteisödynamiikka.
Yhteisön keskustasta jotkut näyttävät haluavan siirtyä päinvastaiseen suuntaan. Kyllä, on mielenkiintoista nähdä, kuinka mielipiteet voivat vaihdella yhteisön sisällä. Ihmettelen, mistä tämä muutoshalu johtuu. Se voi olla vastaus uusiin haasteisiin tai kannustin modernisointiin. Tuossa on järkeä. Mutta on tärkeää tasapainottaa perinteet ja edistyminen. Täsmälleen. Meidän on löydettävä yhteinen sävel mennäksemme eteenpäin yhdessä. Onko tehty onnistuneita aloitteita kaikkien yhdistämiseksi? Olen kuullut yhteisötapaamisista, joiden tarkoituksena on edistää vuoropuhelua. Se on askel oikeaan suuntaan. Avoin viestintä on elintärkeää. Oppitunti 28. Creative Outlets. Entä sinä nyt? Mitä olet tehnyt viime aikoina? Aloitin äskettäin maalaamisen, se on loistava luova kanava. Se kuulostaa jännittävältä. Mikä inspiroi sinua aloittamaan? Halusin tavan ilmaista tunteitani ja rentoutua pitkän päivän jälkeen. Taide on niin terapeuttinen tapa rentoutua. Mitä tykkäät maalata? Nautin maisemista, erityisesti luontokuvauksista. Kauniita niiden täytyy olla. Luonto tarjoaa niin paljon inspiraatiota. Kyllä, ja se auttaa minua muodostamaan yhteyden ympäristööni. Oletko ajatellut käydä kurssilla parantaaksesi taitojasi? Oppitunti 29. Kanadan urheilijat. On jännittävää nähdä, kuinka Kanada jatkaa kansainvälisten urheilijoiden tarjoamista yleisölle. Täysin. Kilpaileminen parhaiden kanssa on ylpeyden lähde. Kyllä, ja se todella esittelee lahjakkuutta, joka meillä on tässä maassa. Miten luulet heidän valmistautuvansa näin korkeatasoisiin kilpailuihin? Koulutusohjelmien on oltava tiukkoja, ja niissä on keskityttävä sekä fyysisiin että henkisiin näkökohtiin. Ehdottomasti. Henkinen sitkeys on yhtä tärkeää kuin fyysinen voima. Oletko seurannut kanadalaisia urheilijoita, jotka inspiroivat sinua? Kyllä, ihailen joitakin olympialaisia heidän omistautumisestaan ja sinnikkyydestään. He ovat todella hyviä esimerkkejä nuoremmille sukupolville. Oppitunti 30. Seksuaaliterveystietoisuus. On tärkeää keskustella siitä, kuinka naiset voivat osallistua sukupuoliyhteyteen ilman suurta riskiä ei-toivotusta raskaudesta. Kyllä, ja ehkäisyvaihtoehtojen ymmärtäminen on tässä ratkaisevassa roolissa. Täsmälleen. Saatavilla on erilaisia menetelmiä pillereistä pitkävaikutteisiin laitteisiin. Se on oikein. On tärkeää, että naiset saavat tietoa ja tuntevat olevansa voimia valinnoissaan. Kommunikointi kumppaneiden kanssa näistä vaihtoehdoista on myös elintärkeää. Täysin. Avoimet keskustelut voivat auttaa varmistamaan, että molemmat kumppanit viihtyvät. Mitkä ovat mielestäsi yleisiä väärinkäsityksiä tästä aiheesta? Monet ihmiset ajattelevat edelleen, että ehkäisy ei ole tehokasta, mikä ei ole totta. Kyllä, kunkin menetelmän toiminnan ymmärtäminen voi hälventää nuo myytit. Oppitunti 31. Sumun piika. On olemassa erityinen legenda nimeltään Mind of the Mist. Kyllä. On kiehtovaa, kuinka legendat voivat vangita mielikuvituksen.
Tarinat putoamisen kohtaaneista urhoollisista ovat jännittäviä. Täysin. Vaatii paljon rohkeutta lähteä niin lähelle tällaista voimaa. Mikä mielestäsi houkuttelee ihmiset näihin rohkeisiin tarinoihin? Mielestäni se on seikkailun ja ihmishengen yhdistelmä. Täsmälleen. Se saa meidät pohtimaan omia rajojamme ja rohkeuttamme. Ja tällaiset legendat opettavat usein tärkeitä opetuksia luonnon kunnioittamisesta. Kyllä, ne muistuttavat meitä maailmassa vallitsevasta kauneudesta ja vaarasta. Oppitunti 32. Matkustaminen Thaimaahan. Palasin juuri Thaimaasta, ja se oli uskomatonta. Se kuulostaa upealta. Mikä oli matkasi kohokohta? Kulttuuri ja ruoka olivat uskomattomia, mutta matkatavarani katosivat matkalla. Voi ei. Se oli varmaan stressaavaa. Miten onnistuit? Onneksi hotellin henkilökunta auttoi minua löytämään joitain välttämättömiä asioita odottaessani. Se on helpotus. On hienoa, kun ihmiset ovat valmiita auttamaan sinua. Kyllä, ja nautin edelleen markkinoiden tutkimisesta ja paikallisten ruokien kokeilemisesta. Mikä oli lempiruokasi? Ehdottomasti pad thai. Se oli toisin kuin mikään, mitä minulla on ollut ennen. Oppitunti 33. Aterian pelastaminen. Kaikki on kunnossa, voimme silti pelastaa suunnittelemamme aterian. Täysin. Mitä ehdotatte meidän tekevän asian korjaamiseksi? Ehkä voimme muokata reseptiä hieman ja lisätä uusia aineksia. Tuo kuulostaa hyvältä idealta. Pienellä luovuudella voi päästä pitkälle. Kyllä. Voimme laittaa mukaan, mitä jääkaapista löytyy. Hienoa. Otetaan siitä irti ja nautitaan ruoanlaittoprosessista. Täsmälleen. Ruoanlaiton tulee olla hauskaa, vaikka asiat eivät mene suunnitelmien mukaan. Olen samaa mieltä. Kyse on yhteisestä hetkestä nauttimisesta. Ensi kerralla tarkistamme ainesosamme ennen aloittamista. Oppitunti 34. Ensimmäinen kerta lentäminen. Jos lennät ensimmäistä kertaa, älä huoli. Arvostan sitä. Olen kuullut, että se voi olla hieman ylivoimaista. Siellä on itsepalvelukioskeja, jotka helpottavat sisäänkirjautumista huomattavasti. Se on hyvä tietää. Ehdottomasti etsin niitä. Ja henkilökunta on valmiina auttamaan, jos sinulla on kysyttävää. Se on lohduttavaa. Tunnen itseni nyt vähän itsevarmemmaksi. Muista saapua ajoissa, jotta sinulla on riittävästi aikaa. Hieno vinkki. Haluan varmistaa, että kaikki menee hyvin. Pärjäät hienosti. Nauti ensimmäisen lentosi jännityksestä. Oppitunti 35. Taiteellisten puolien vaaliminen. En voisi olla enempää samaa mieltä. Se on loistava tapa vaalia taiteellista puoltamme kotona. Täysin. Luovaan toimintaan osallistuminen voi olla niin tyydyttävää. Millaisista taiteellisista projekteista pidät? Rakastan maalausta ja joskus harrastan keramiikkaa. Se kuulostaa fantastiselta. Olen aina ihaillut keramiikkaa. On niin mukavaa luoda jotain omin käsin.
Kyllä. Se on myös loistava tapa ilmaista tunteita. Täsmälleen. Onko sinulla jokin luova harrastus, josta olet intohimoinen? Nautin valokuvaamisesta. Hetkien vangitseminen on erityinen kokemus.